Tämä on ysi. Mikä mappi mä otettaa muuten? Täällä on Sigma Boy samalla, kenen nimi on. Entä? Noniin. Eli tää on semmonen Anomaly-peli. Niinku Anomaly vaan. Aivan niinku Kaikki on Xbox. vain täällä. Mä tiedän miten tää menee. Joo, ei tarvitse katsoa. Jees. Panna jes. Jos sä näet jotakin outoa, tää on ihan niinku Anomaly vatsi, mutta on vähän erilainen. Speedrunna. Jees. Oota. Pitää katsoa, onko kaikki fine. Joo. Jees. Jees. Siis me ollaan jo pelattu näin pitkälle. Pitää päästä yssi. Oliko tossa tommista lappua? Mitä? Luulen, että oliko tossa semmoista lappua? Hei, joo, ei. Kato sen naama. Oh heck no. Niin! Paino yes! Yes paino! Jos paino. Ja me just... Oh my god! Se naama on koko. Se on ollut koko ajan tommonen muuten. Jees. Kakka. Jos info Hei. Sillä ei ollut koskaan verikäyttää tossa. mä tiedän. Paino yes oikeesti, sä et voi olla tommonen. Kato nyt. Yes. Jos tuo numero menee alas, niin pitää aloittaa uusi. Mitä vi? Yes. Viiksuna. Ei se oo ollut punainen. Miksi on mun noppee? Mitä? Joo. Joo, kyllä. Torjunta. Ei oo ikinä ollut nopea. Näitkö sä miten nopea se meni? Kato, arvasin. Se juo. Niin, vitonen. Onks tossa tommonen punainen pliikku? Mun mielestä ei. Tossa ei oo ollut muuten punaista pliikkua. Noissa kameroissa. Kameroissa ei oo ollut. Mä tiedän. Ei oo. Ei oo. Mä tiedän. Kato, mä arvasin. Näytti niin Ja minä pitää olla tarkka. Kato nyt, ei ollut. Joku kattomet. Se on nyt siliin. Tulee naamaa. Joo, mä huomasin sen. Yes! Yes. Siis hyykut oli Seiska. Yes. Nyt ei kannata hävitä. 2 vielä.
joo, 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 Näytti fine minun mielestä. muutin. Tota, kasi, yksi vielä, yksi vielä, yksi vielä. Oota. Älä mene noin nopia. Joo, Mun mielestä olisi vain. 99. Vielä yksi. Vielä yksi mun mielestä tullut. Tästä tullut. Joka varmasti. Tää ei tullut. Tää varmi. Pois, tuo ei oo koskaan vihellyt. Mikä? Tuo mies. Niin viheltä. Ei se vihellyt. Mielestä. Kaikki on fine mun mielestä. Sä voit. Jep. Jep, Easy. jep. Exit. No. Bad ending. Never ending. Tässä oli exitti. Peli. Oli aivan